crystals. Not bad. I see you are getting the hang of it. I need to conserve power. I will communicate with you again after you retrieve the fifth crystal. Tip Pete's. Break locket boxes with the whale amet. Body slam by Mikaelikka. Ja päästiin takas tämmöseen viidakko teemaseen. Niinku nääkin musiikit tässä tosi nostalgisia. Kyllä sitä muistaa, kun pikkupoikana saattoi aina välillä käydä sitä Pleikka kakkosen ja sitten päätti aina, että ottaako semmoisen pienemmän Pleikka 2 ohjelman, mikä oli mun käteen aina tosi hyvä, mutta tai sitten semmoisen ison, mikä mun käteen ei ollut hyvä, koska mun kädet oli todella pienet silloin. Niin tota, piti päättää kummalla sitä aina halusi pelata ja sitten sit kun otti sen, kumman ohjelman ikinä valitsi, niin sit vaan käynnisti pleikkarin, tuli se nostalginen Pleikka 2 tunnari, mikä aina tulee se. Kyllä tiedätte, mä voin pistää tämän pienen klipin siitä. Huonoa pelaamista multa toi taas. Taas huonoa pelaamista multa. Erittäin huonoa pelaamista multa. Myös mikä Pleikka 2 peleissä oli kiva, oli no kiva ja kiva, mutta siis niinku minkä takia niitä muistaa aina on se, kun siihen aikaan niissä näissä pelikonsoleissa oli nämä muistikortit, mikä oli niinku piti aina erikseen hommata. Niin se, että sä pääsit, se, että sä pystyit niinku tallentamaan peli, niin sulla piti olla semmoinen muistikortti, ja jos sulla ei ollut, niin sä voit aina aloittaa sen peli alusta. Meitä aina löytyi kyllä muistikortti, mutta kun mä en itse osannut sitä ikinä käyttää, niin sitten se aina jäi tallentamatta, ja se oli aina aloittaa ne samat kentät alusta. Et sen takia siinä Wrath of Cortexista se. Ei. Sen takia Wrath of Cortexista esimerkiksi se ensimmäinen kenttä on sellainen, mikä niinku mulla on mielessä niinku helposti. Mä muistan se varmaan ulkoa, koska niinku sitä tuli palattu tosi paljon. Tää on tosi niinku ahdistavaa, kun mä en näe mikä siellä tulee. No nyt saatiin checkpointti, mutta tosi ahdistavaa, kun mä en tiedä mitä tuolla on. Ja tää musiikki ei todellakaan sovi tähän kohtaan. Mä vaan haluan päästä eteenpäin. Okei. Sitten mennään takas tänne. Sieltä saa ne kaksi boksia, mitkä saatiin lunastettu siitä yhdestä palkinnosta. Noniin. No se oli ainakin hyvä. Me menetettiin pari elämää, tai 1-2 menetettiin tuota, niin nyt ainakin saatiin ne takas. Ja nyt voidaan jatkaa tätä matkaa eteenpäin. Oi, kiitos, checkpointti. Yes. Sitten tuli tämmösiä bokseja, mitkä sai vaan rikki mahaplätsillä, niin. Jotain uusia hommia nekin sitten. Aina olisi kyllä nyt voinut. Eikö hetkinen, mä hypättän kyllä suoraan tonne. Okei, tässä oli joku homma. Meniköhän nää yhdestä rikki?
Mun mielestä nää meni vaan yhdestä rikki. Hei. Noissa oli joku juttu. No, nyt ne on ainakin haettu sieltä. Et niinku... No sieltä tuo. Joo, nää meni kahdesta rikki, niin se oli hyvä, että me nytten sitten säästettiin nuo kaksi tuota. Niin saahan ne tästä nytten helposti. Hyvä. Mutta tääkin hypyn voi epäonnistua, niinku ei olisi eka kerta, kun tommoset, luulisi, että tommoset helpot hypyt epäonnistus. Kaksi boksia vielä. Kai ne tulee tässä. Okei, tulee hyvä. Tyn. Pam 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 pam. Ei, mutta silti, että noinkin kaksi boksia saa, niin täällä on vielä tämmösiä rasittavia hommia. Ja jes, jälleen kerran kaikki laatikot saatiin, niin saatiin sitten ylimääräinen harmaa timantti. Okei, saa nähdä, että onko se sitten, että joka kentän jälkeen tulee tommonen pieni keskustelu tässä. Ei tuu. No, ei, se vaan tarkoittaa sitä, että mennään suoraan seuraavan kenttään, jonka nimi on Crash Dash. Sliding can help you. Ei, tää meinaa sitä, että me nyt jostain karkuun jotain. Onko se taas palloa karkoa? Nooha se. Niinku... Tällaisia kenttiä. Joo, nää on ihan kiva, kun nää on tämmösiä erilaisia, mutta... Sitten nää on tosi ahdistavia, kun... Se on se pakokauhu, mikä näistä tulee aina, niin on todella niinku... Ei kiva homma. Kun on pakko vaan päästä karkuun, ja jos et pääse, niin sit sä tarkoittaa, että sä epäonnistut. Ja sit täällä on tämmösiä vielä... erikseen tommosia esteitä. Mutta jatketaan vaan matkaa. Hyvä. Kun joidenkin noiden sähköseinien takana ne laatikotkin, mitkä pitää kerätä sitten nopeasti. Saada kerättyä. Nitroja ei kannata lähteä pyörimään. Juokse. Mä tykkään sitä, että nämä kristallit ei aina välttämättä ole tehty kentän lopussa, vaan ne saattaa olla puolessa välissä kenttää, tai jopa heti alussa. Okei, no, ei ehkä heti alussa, mutta niin kuin kuitenkin, ettei aina ole siellä lopussa, vaan se meinaa sitä, että... Okei, nyt lähtee taas tää laskeminen. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Mulla meni ihan sekaisin tossa yhdessä kohdassa. Mä olin jo et silleen, että okei, nyt tää pitää vetää alusta, mutta ei onneksi tarvinnut. No kun aina välillä, kun pitää laskea just, että niinku... tietää, että milloin kannattaa hypätä, niin se auttaa aika paljon noissa, mutta saatiin tommosia boosteja tohon ja nyt sitten juostan kai viimeistä kertaa karkuun tätä palloa. Nyt tulee näitä isompia välejä sitten. Ei! Hyppäänkö mä mukaan sitten liian aikaisin?
sormekin meinaa lipeä tosta tatilta, niin... Onneksi näin sen Tatita Fleck 2 ohjelmia, koska niissähän ne tatit oli vielä semmosia, missä ei ollut tommosia reunoja. Että näissä sentään ei nyt niin helposti, mutta nyt mennään ihan tältä reunasta. Niin saadaan varmasti. Ouais. Mä haluun sen. Ei, sä oot... Mä olin turvassa. Mä kerkesin hyppää turvaan. Nyt, niinku... Nyt sanon, että... Nyt oli kusetusta. Mä olin turvassa. Sen näki. Helposti. Älä osu niihin. Mun pitää muistaa, että nyt täytyy tulla näitä, jotenka takana myös. No, saatiin me siitä. Jes, kaikki saatiin, mutta... Mun on paksanut, että tuo oli kyllä kusetusta, niinku... Kyllä me saatiin. Kyllä me päästiin turvaan ennen kuin se mukaan pallo osui. Tuskin me muuten oltais oltu siinä oven välissä. Mut hei, nyt on kaikki tän ensimmäisen varppihuoneen niinku kentät pelattu läpi ja saatu noi kristallit. Crashin perusvoiton tanssit. No se meinaa sitä, että meille avautuu ensimmäinen boss-taistelu. Ripper Roo. Hän oli se ihme sininen... Onko se... Taittaa se tommonen kani olla. No ei. Ei se kyllä kani oo. Onko se on koira. Ei tällaisia kenttejä. Okei. Elikkä, kuten varmaan kaikki tietää, niin mä en vaan saa osua noihin. Ja silloin kun se pyörii toi... Tolleen toi juttu, niin... Nyt mun pitää vaan varoa, että... Mihinkö se sitten... Täällä vaan sanoo, että se tuo tänne sitä. Okei. Hyvä. Mitä varoa, mihin... Älä tuo tänne. Ja viimeinen. Tää on aina se hankali, mutta... Nyt pitää vaan... Apua. Okei, ja nyt vielä ne nitrot. Apua. Okei, se onnistui ihan hyvin. Se onnistui nopeasti. Mä vaan säikäitten herran aikaa, jos mä osun sen ripperun siihen kenkä... Mikä se on? Hyppykeppiin. Niin että kuolenko mä siitä, niin mä olin jo siinä vaiheessa vähän silleen, että apua. Mutta ei niin käynyt ja... Läpästiin meidän ensimmäinen... Niin kuin taso tässä, että... Täällä okei, jostain puuttuu ne jotkut tietyt timantit, mutta... Ne me ehkä haetaan joskus, mutta... Eikä mennä seuraavaan tasoon. Seuraavaan kerrokseen. Mä en yhtään muista, oliko niitä kerroksia... Oliko se 4 vai 5? Mutta nyt ollaan tämmöisessä jääkerroksessa ja... I see that Ripper Roo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered. 20 to be exact. The planets will align... 20, eli joo, niitä on vissiin 4 kerrosta. ...will create a power great enough to rip the earth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy. Crash, is that you? I've been looking everywhere. I don't have much time to tell you this. You have to be careful. Trusting Cortex seems a little unwise, Crash. I can't keep the data path open much longer. Crash, you need to... Okay. Mitä tää aina? Interact. Mä voin pelata kokolla. No, pelataan Crashilla, se on kumminkin päähahmo. Ja ensimmäisen kenttä vaan tästä kakkoskerroksesta, joka on Snow Bits. Bis. Onko tää se, mitä mä...
Ei, mä luulin, että me päästään pelaa sillä lemmikillä, sillä jääkarhulla. Oi vitsi mä. Mä luulin, että mä hyppäsin jo alas, mutta en onneksi. Älkää tulko mun luokse, pingviini. Se oli smootti. Sitä vaan päältä hypättiin ja päästiin jatkamaan matkaa. Piikkisiili. Älä jahtaa mua. Älä jahtaa mua. Ne on pelottavia. Ulubuga. Huh. Okei, niihin ei voi tollankaan tehdä mitään. Aha. Ei. Okei, se oli helppo hakea. Älä tuu tänne. Mä vihaan noita. Älä. Välillä vaan tosi ahdistavia nää tietyt jutut täällä. Esim. Nuo jäät. Nyt meni hyvin. Jää takaisin bonuskenttään. Se on tuo jää tässä pelissä vaan jotenkin tosi niinku outo, että se... Kyllä mä ymmärrän, että jos sä jäällä oot, niin et sä kauhean nopeasti käänny. Mutta silti voisi olla kivempi, jos sitten välillä se kääntyy liian nopeasti. Hyvä. Sitten. Oi, anna se mulle. Kiitos. Kiitos, että olit mukana. Kauas. Oltiin tarpeeksi kaukana. No sit teidän tästä ei vaan välillä aina tiedä, että onko tarpeeksi kaukana vai ootko liian lähellä. Ja sitten kun oot liian lähellä, niin sit se on vaan riippu. Uiii. Checkpoint. Hetkonen. Ei oo mitään. Aina pitää tarkistaa, että onko tuolla mitään. Ulupukaa. Onko siellä mitään? Ei tajaa olla. Tossakin mennään jäällä, niin heti vaan pop. Joo. Paljon jäi noita ottamatta. Mistä? No ne oli siellä oli se yksi erikoiskohta, mistä ne olisi saanut, mutta... Ne jäi ottamatta. Tai me ei päästy sinne oikeastaan, niin en mä sille... En mahda sille itse mitään. Aircrash, lentoturma. Tai ilmaturma.